sitten? Lähdetäänkö ajotunnille? Lähdetään. Se on aina se alku, tain pelottaa siinä alussa, mie on jotenkin, että mikä tää laite on. Että mikä tää laite on? Niin, tai kun mie on ehtinyt jo unohtaa aina viikossa. Millainen ajo-ope Eemeli on? No Eemeli on tosi rauhallinen ajo-ope, että se on hyvä juttu. Hitki ja jarrupohja. Vaihdevapa. Joo. Joo, kyllä, nimenomaan. Käsijarru pois. Vaihde ykkösen. Joo, hyvä. Tätä vilkku päälle ja kääntämään tänne pikkuhiljaa. Hyvä, hyvä. Pikkuhiljaa ei mitään kiirettä, pidä hyvä. No niin mennään vaan. Kytkintä ylös vaan. Ota vähän vauhtia lisää, niin saadaan varmasti vaihdettu vaihde. Niin kytkin pohjaan ja kakkonen. Hyvä, kaikki rauhassa. Tämä meni hyvin. Mikä fiilis nukulla? No ihan hyvä fiilis, mutta kyllä se aina jännittää lähteä tuohon rattiin. Tai kun ei ole vielä semmoista tottumusta siihen. Joo, siitä se lähtee ja harjoitusta vaan lisää ja ei, toistoa perään. Mutta kyllä mä uskon, että se pikkuhiljaa siihen sitten oppii paremmin.